Miinalaiva Hämeenmaa on 90-luvun alussa rakennettu miinalaiva, joita on 2 kappaletta. Ja toinen sisaralus on nimeltään Miinalaiva Uusimaa. Ja nämä laivat on modernisoitu 2000-luvun alkupuolella. Modernisoinnissa aluksen taistelunjohtojärjestelmä uusittiin ja aseistusta ja sensoreita jonkin verran parannettiin. Laivat on 77 metriä pitkiä ja niiden huippunopeus on noin 20 solmua. Miehistöä on riippuen vähän tilanteesta 60 aina noin 100 henkilöä. Ja tämä henkilöstömäärän vaihtelu riippuu siitä, missä tehtävässä ollaan. Laiva voi toimia ja toimiikin myös kadettien koululaivana, ja tällöin se henkilömäärä nousee suureksi. Nepu 15 -harjoitus on merivoimien tämän vuoden pääsotaharjoitus. Harjoitukseen osallistuu kutakuinkin kaikki merivoimien yksiköt, ja harjoituksen päätavoite on harjoitella ja testata merivoimien sodanajan operatiivisia suunnitelmia. Lisäksi harjoitus on pitkä ja sillä mitataan myös henkilöstön ja tekniikan pitkäaikaista toimintakykyä. Meripuolustusharjoitus 15 on nyt päättynyt miinalaiva Hämeenmaan osalta. Nyt olemme siirtymässä kotitukikohtaan ja siellä alkaa harjoituksen purku. Ja jatko menee siten, että laiva tekee rutiini viikkoharjoituksia tästä eteenpäin ja seuraavia isoja harjoituksia odotellaan sitten seuraavaan vuoteen.